silloin kun mä olin Love Islandissa, ja sitten mua haastateltiin ja multa kysyttiin, että minkä tyylisistä mitä sä haet miehistä, niin mun vastaukset oli luokkaa, että et pitää matchaa huumorin tajut ja niinku, siis tosi tällaisia. Joo. Kun sit nyt mä sanoisin heti ensimmäiseksi, että sellainen ihminen, kenen kanssa mulla on turvallinen tunne. Että kun mä en ymmärtänyt silloin edes sitä, että se turvan tunne on tosi tärkeä niin kuin ihmissuhteessa. Niin kuin ihan kaikissa. Kyllä. Mutta kyllä niin kuin nykyään tietää, että mitä haluaa. Kyllä. Minä vuonna sä olitkaan Love Islandissa? Olisiko ollut 2021? About 5 vuotta sitten. Joo. Vitsi, siitä on aikaa. Niin. Mä aina silleen, jo 2 vuotta sitten. Mutta jotenkin varmasti ihana just huomata itsessä tavallaan se, että niin kuin sanoit, että silloin sun vastaus olisi ollut ihan toisenlainen, että miten sitä myös niin kuin just oppii tavallaan niin kuin sen, että mitä tarvitsee ja niin kuin, mitä minä haluan parisuhteelta. Kyllä.